Hyvää iltaa, oppija. Olen täällä saattamassa sinut unien maahan kertomalla sinulle rauhallisen tarinan. Tarinan metsän taikuudesta. Kuuntele tarkasti, ime sanat itseesi, ja lupaan, että kun heräät huomenna, voit jo sanoa uusia sanoja. Sulje silmäsi ja kuuntele ääntäni. Yö on pehmeä ja tumma. Kuljen hitaasti hiljaisen metsän läpi. Askeleeni on hiljainen pehmeällä sammalella. Ylläni kuiskivat korkeat männyt heikossa tuulessa. Taivas näyttää lempeitä tähtiä oksien välissä. Vedän syvään henkeä. Ilma tuoksuu pihkalta ja vanhalta maalta. Edessäni on pieni, avoin aukio. Tänne haluan levätä tänään. Näen kaatuneen rungon reunassa. Se on kuiva ja täydellinen istuimeksi. Keskellä on jo hieman vanhaa puuta. Ehkä joku teki täällä joskus tulen. Hymyilen ja lasken reppuni maahan. Olet aivan takanani. Käännyn sinuun ja nyökkään lempeästi. Tervetuloa, ystävä. Metsä ottaa meidät rauhalla vastaan. Istu viereeni, jos haluat. Alan tehdä pientä tulta. Kerään kuivia oksia maasta. Autat hiljaa. Laitamme oksat varovasti päällekkäin. Sitten sytytän pienen palan koivun kaarnaa. Helläliekki tanssii ja kasvaa hitaasti. Pian tuli rätisee hiljaa kuin kevyt sade. Valo maalaa lämpimiä kuvioita kasvoillemme. Istun ja levitän villahuovan. Se on pehmeä, paksu ja tuoksuu kodilta. Saat käydä huovalle makaamaan. Tunne tulen lämpö jaloissasi. Otan pienen kattilani repusta. Vähän vettä ja yrttejä, keitän teetä. Mintun ja kamomillan tuoksu nousee. Se sekoittuu puun ja pihkan hajuun. Hengität syvään ja hymyilet kevyesti. Hartiasi laskeutuvat hieman. On hyvä olla täällä, kuiskit. Nyökkään ja kuulen lehtien lempeän suhina. Tuuli kulkee hitaasti aukion yli. Se kuulostaa kaukaiselta, rauhalliselta mereltä. Pöllö huutaa kaukana. Sen kutsu on syvä ja tyyni. Kaadan sinulle kupin kuumaa teetä. Pidät sitä molemmin käsin. Lämpö kulkee sormiisi asti. Juomme hitaasti ja vaiemme. Ei kiirettä, ei tavoitetta tälle yölle. Vain tuli, tee ja hengityksemme. Näen, kuinka silmäluomesi painuvat raskaammiksi. Liekit heijastuvat niissä kuin pienet tähdet. Ääneni hiljenee, pehmenee. Päästä irti, ystävä. Täällä olet turvassa. Yö vartioi meitä. Metsä tuntee ja suojelee meitä. Laske pääsi pehmeälle huovalle. Sulje silmät, jos tahdot. Kuuntele puun hiljaista risahtelua. Jokainen kipinä sanoo, kaikki on hyvin. Tunnustele pehmeää maata allasi. Se kantaa sinua hellästi kuin pilvi. Hengitän hitaasti kanssasi. Sisään hengitys, ulos hengitys. Tasainen rauha täyttää aukion. Tähdet kulkevat rauhassa taivaan yli. Sinun ei tarvitse katsoa niitä. Saat vain tuntea ja kuulla. Tuleni palaa meitä varten. Sen lämpö ympäröi sydämesi. Kuiskaan hiljaa lisää rauhan sanoja. Ne liukuvat kuin höyhenet yöhön. Ota ne vastaan, jos haluat. Anna niiden vaeltaa uniin. Tee jäähtyy hitaasti. Se on ihan hyvä. Aika ei ole tänään tärkeä. Vain rauha, lämpö, ystävyys. Metsä hengittää hitaasti kanssamme. Sen lehdet keinuvat lempeästi tuulessa. Jokainen ääni kuulostaa rauhalliselta sydämen lyönniltä. Katson runkojen välistä pimeyteen. Siellä kimmeltävät pienet kiiltomadot, vihreät lamput varjossa. Ne liikkuvat hitaasti, melkein kuin uneen vaipuvat ajatukset. Seuraat katsettani ja hymyilet. Kasvosi on pehmeämpi kuin tunti sitten. Väsymys muuttuu nyt levoksi, ei taakaksi. Jatkan hiljaa, jotta sanojen virta kantaa sinua. Kuvittele, että jokainen hengitys on kuin lehti, joka laskeutuu maahan. Se putoaa ilman ääntä, ilman vaivaa. Niin saa myös päiväsi laskeutua ja hiljentyä. Kerron sinulle ajasta, jolloin metsä oli nuorempi. Silloin eläimet ja puut vaihtoivat sanoja. Kukaan ihminen ei kuunnellut, mutta kuu ymmärsi joka keskustelun. Kerran nuori hirvi astui vanhan kuusen luo. Sen askelet olivat varovaiset,
kuin se ei tahtoisi herättää maata. Hirvi kysyi, minne sen pitäisi keväällä vaeltaa. Kuusi humisi pitkään, sen sanat olivat syviä kuin maa. Se sanoi, seuraa ensimmäisten kukkien tuoksua, niin löydät vettä ja tuoretta ruohoa. Hirvi nyökkäsi kiitollisena ja katosi saniaisten ja valon sekaan. Näen rauhalliset kasvosi, kun jaan tämän tarinan. Ehkä kuulet kaukaa samanlaista huminaa. Ehkä siellä puhuu mäntytuulen kanssa. Kaikki täällä on lempeää kieltä, vaikka se pysyy äänettömänä. Anna ajatuksen upota sisääsi. Jokainen kipinä tulessa sanoo kyllä. Kyllä rauhalle, kyllä yölle, kyllä unellesi. Sinun ei tarvitse pitää kiinni, ajatella tai suunnitella. Silmäluomesi ovat raskaat, mutta miellyttävän raskaat kuin lämmin peitto unien yllä. Kuuntele hengitystäsi. Se virtaa rauhallisena, tasaisena, varmana. Tunnetko, miten maa värisee kevyesti? Se on metsän sydän. Se lyö syvällä juurten ja kivien alla, hitaasti, vahvasti, ystävällisesti. Jokainen lyönti sanoo, olet tervetullut. Kehosi kuuntelee ja hellittää. Ehkä näet suljettujen luomien takana vihreitä aaltoja, rauhallisia viivoja, pehmeää kultaa. Se on hyvä. Anna värien tulla ja mennä kuin pilvet. Jään tänne, vartioin, syötän tulta, lasken tähtiä. Saat vajota vielä syvemmälle, kevyemmin. Metsä pitää sinua, tuuli peittää sinut, pimeys laulaa hiljaa. Ei ole kiirettä, ei polkuja huomenna, vain lepo nyt. Jos ajatuksia tulee, aseta ne kuin pienet veneet joelle. Ne ajelehtivat yöhön, ilman jälkeä, ilman painoa. Sinä jäät tänne, lämpimänä, turvassa, vapaana. Kuiskaan vielä viimeisen kuvan, aukea täynnä sinisiä kukkia aamun usvassa. Se odottaa sinua joskus, mutta nyt nukut. Juuri täällä, juuri tänään. Vedä vielä kerran syvään, sitten päästä ilma lempeästi ulos. Kaikki kevenee, pehmenee, hiljenee. Liekit tanssivat hitaasti. Savu tuoksuu männylle ja makeudelle. Unien pilvet nousevat savun mukana. Niiden muodot hajoavat kuten ajatukset unessa. Istun lähelläsi, vartioin yötä. Kätesi lepää rauhassa vieressäsi. Peitän sen peiton kulmalla. Lämpö jää, hiljaisuus jää. Ja sinä liuut yhä syvemmälle makean syvyyteen, rauhassa, turvassa, rakastettuna. Tuli rätisee yhä, mutta yö käy vieläkin hiljaisemmaksi. Kuulen, miten kipinät kohoavat hiljaa taivaalle. Jokainen kipinä kantaa pienen valon tarinan. Kuiskaan näitä tarinoita, jotta unesi syvenee. Kuuntele, ystävä, ja anna sanojen virrata kuin vesi. Leirimme alla on paksu, pehmeä sammal. Sammal säilyttää metsän vanhat muistot vihreissä tyynyissä. Jos olet hiljaa, saatat aavistaa ne. Sulje silmäsi vielä tiukemmin ja kuuntele sisälle päin. Siellä laulavat pienet äänet, pehmeät kuin aamukaste. Ne kertovat vuoden ensimmäisestä sateesta. Ne kertovat nuorista sienistä, jotka kurkistavat varovasti maasta. Hengität hitaasti. Rintasi kohoaa rauhassa. Jokainen hengenveto silittää sammalia ja kiittää. Sammal vastaa lempeällä viileydellä peittosi alla. Muistan vanhan tarun hohtavasta sammaleesta. Kuuttomissa öissä se oli hyvin toivottu. Eläimet käyttivät valoa näyttääkseen tien nuorille puille. Kerran hehkuva sammal johdatti pienen mäyrän vedelle. Hän oli janoinen pitkän aluskasvillikon päivän jälkeen. Sammal kimalsi kuin tähdet maassa. Mäyrä seurasi lempeää polkua, askel askeleelta. Lopulta hän löysi hiljaisen puron saniaisten välistä. Hän joi, kiitti ja nukkui sitten turvassa kolossa. Niin sammal kertoo yhä ystävyydestä ja johdatuksesta. Silitän varovasti maata vierelläsi. Pinta on viileä, mutta sen alla sykkii elämä. Joskus vihreä piste välähtää ja katoaa taas. Ehkä olet jo nähnyt tämän hienon hohteen suljetuin silmin. Se tervehtii sinua, kertoo, että unet ovat tervetulleita. Anna ajatustesi muuttua pehmeäksi sammaleksi, vihreäksi ja hiljaiseksi.
Ajatusten ei tarvitse tänään pitää kiinni tai todistaa mitään. Ne saavat joustaa lempeästi kuin oksat tuulessa. Tunnetko, miten jokainen solu kevenee? Se on unen taito, hidas ja ystävällinen. Lisään vielä pienen oksan tuleen. Se syttyy nopeasti, mutta palaa rauhallisen tummanpunaisena. Punainen valo tanssii suljetuilla kasvoillasi. Se näyttää aamun auringolta tyynellä vedellä. Hymyilen ja hengitän kanssasi samassa tahdissa. Sisään lyhyt tauko, ulos tyhjä tauko. Metsä kuulee tämän hiljaisen rytmin ja vastaa. Vastaukset tulevat korkeiden oksien hienona huojuntana. Oksat kuiskaavat, nuku, lepää, luota. Toistan hiljaa, jotta unesi kuulevat sen. Nuku, lepää, luota yöhön ja itseesi. Vajoat syvemmälle metsän vihreän tyynyyn. Jopa tähdet yllämme vilkkuvat nyt harvemmin. Ne antavat sinulle pimeyden, jotta unet kasvavat. Ja niin liuut edelleen pehmeään hiljaisuuteen. Kaukana puro solisee, hiljaa kuin onnellinen ajatus. Sen äänivieri laakson halki saavuttaa meidät kuin silkki. Vesi, maa, tuli, ilma, kaikki elementit ovat ystäviä. Ne pitävät yhdessä uniasi valon kehässä. Puhallan varovasti hehkuun ja annan sen syttyä uudestaan. Liekit vastaavat syvällä humisevalla äänellä. Tämä ääni tuntuu maan sydämen lyönniltä. Suljen hetken silmäni ja kiitän yötä. Se antaa meille suojan, pimeyden ja kultaiset kipinät. Kiitollisena lasken käteni sydämellesi. Tässä lempeässä yössä alan kertoa sinulle uuden tarinan. Se kertoo puhuvista kivistä syvällä metsän sydämessä. Kuvittele leveä kuunvalojoki, joka liukuu harmaiden kallioiden yli. Nämä kalliot hengittävät hitaasti kuin vanhat kilpikonnat. Niiden äänet ovat syvät, pehmeät ja ystävälliset. Kuulin ne kerran, kun istuin aivan hiljaa veden äärellä. Kivet lauloivat ajasta, joka virtaa kuin vesi, ei koskaan nopeasti, ei koskaan kovaa. Ne muistuttivat minua, että jokainen sydän sykkii omassa tahdissaan. Myös sinun sydämesi saa nyt löytää hiljaisen rytminsä. Kuuntele hetki sisällesi. Tunnetko rauhallisen pulssin? Se on kuin kivien laulu. Jatkan tarinaa. Eräänä iltana viisas pöllö tuli kivien luo. Sen höyhenet hohtivat hopeisina kuutamossa. Se etsi neuvoa, koska sen nuori siipi oli väsynyt. Kivet kuuntelivat kauan ja vastasivat lempeinä ääniaaltoina. Ne sanoivat, lepää, pieni lintu, ja luota yöhön. Siipesi paranee, kuten vesi halaa kiveä. Pöllö sulki silmänsä ja laski päänsä lämpimälle kalliolle. Siellä se nukkui syvästi aamuun asti. Kun se heräsi, siipi oli kevyt ja vahva yhtä aikaa. Näin kivet opettavat kärsivällisyyttä ja luottamusta. Ehkä sinäkin tarvitset tänään tätä hiljaista oppia. Anna sanojen virrata kuin viileä vesi ajatustesi yli. Ota vain se, mikä tuntuu hyvältä, päästä muu eteenpäin. Lisään uuden halon tuleen. Se napsahtaa lyhyesti ja hehkuu sitten rauhallisen punaisena. Sen tuoksu sekoittuu raikkaaseen yöilmaan. Hengität syvään sisään ja sitten pehmeästi ulos. Jokainen hengenveto kuulostaa pieneltä aallolta kivien joessa. Kehostasi tulee raskas kuin graniitti, mutta mielesi pysyy kirkkaana kuin kuutamo. Tämä tila on turvallinen, rauhallinen, juuri oikea. Edessämme kipinä tanssii korkealle ja katoaa. Kuvittele, että se vie viimeisen huolesi kauas taivaalle. Sinun ei tarvitse pitää mistään kiinni. Kaikki järjestyy hiljaa. Kuulen kaukaa joen. Sen humina on tasainen, mutta virtaava. Niin saa myös unesi virrata, pehmeänä ja kirkkaana. Ehkä tapaat unessa pöllön, vahvan mutta lempeän, ehkä lepäät lämpimällä kivellä tähtien alla. Minne tahansa unipolkusi vie. Se pysyy turvallisena ja valoisana. Lupaan, että tuli palaa, kunnes aamu saapuu. Annan sinulle vielä hörpyn lämmintä teetä.
Sen yrtit maistuvat miedolta ja ystävälliseltä. Kuppi tuntuu kevyeltä kädessäsi. Juo hitaasti, tunne lämpö vatsassasi. Sitten käy jälleen makuulle ja sulje silmät pehmeästi. Kivet laulavat hiljaa, tuli hyrisee, metsä hengittää. Kaikki on rauhallisessa harmoniassa. Saat liukua syvemmälle, pidemmälle, turvallisesti. Jokainen sydämenlyönti hidastuu, jokainen lihas rentoutuu. Yö peittää sinut kuin tumma samettihuivi. Tähdet kimaltelevat ylläsi kuin hiljaiset ystävät. Jään tänne, pidän vahtia, kerron hiljaisia tarinoita. Ääneni pehmenee, sanat harvenevat, tauot pitenevät. Pian kuulet vain hengityksesi ja kaukaiset vesilaulut. Anna itsesi kannatella, rauhallinen matkailija. Yösi on turvassa, unesi on tervetullut. Toivon sinulle rauhaa sydämeen ja valoa uneen. Hyvää yötä, ystävä. Nuku lempeästi, nuku syvästi, nuku kevyesti. Metsä pysyy hiljaa, mutta pehmeä ääni kutsuu meitä nyt. Se on läheisen puron hiljainen solina, kirkas ja ystävällinen. Nousen hitaasti ylös ja ojennan sinulle käden. Tule, kuljemme vain muutaman askeleen, aivan ilman kiirettä. Takana nuotiomme palaa yhä, varma ja uskollinen. Astumme pehmeälle sammaleelle, joka joustaa askelten alla. Jokainen askel on hellä kuin suudelma maalle. Pian näemme hopeisen veden välkkyvän tummien juurien välissä. Puro virtaa rauhassa, kuin kertoisi vanhoja unilauluja. Polvistun ja kosketan kylmää, kirkasta vettä. Se tuntuu raikkaalta, mutta ei herättävältä, vaan rauhoittavalta. Kyykistyt viereeni, silmäsi puoliksi kiinni. Kuuletko jatkuvan kohinan? Se kuulostaa yön syvältä hengitykseltä. Kuiskaan tarinan, jonka puro kertoi minulle kerran. Lukemattomia aikoja sitten tämä vesi oli puhdasta tähtivaloa. Se etsi paikkaa levätä, kaukana taivaasta. Maa avasi polun ja kutsui valon sisään. Valosta tuli vettä, joka nyt liukuu pehmeästi laakson läpi. Siksi jokainen pisara kimmeltää kuin pieni galaksi. Eläimet tulivat juomaan, vahvistuivat ja pysyivät ystävällisinä. Jopa kivet kiittivät, muuttuen pyöreiksi ja pehmeiksi. Puro nauroi hiljaa ja antoi kaikille olennoille rauhallisia ajatuksia. Täytän onton käteni vedellä ja tarjoan sen sinulle. Otat pienen kulauksen, viileän ja makean yhtä aikaa. Vesi virtaa eteenpäin, se ei pidä kiinni, eikä myöskään katoa. Samalla tavoin voit päästää viimeiset ajatuksesi matkaan. Kuvittele, että jokainen ajatus on lehti pinnalla. Virta vie lehden, kuljettaa sen mutkan taa ja päästää irti. Pian pinta on taas selkeä ja avoin tähdille. Mielesi saa olla yhtä kirkas kuin tämä lempeä virtaus. Kerron sinulle pienestä ketusta, joka kerran unelmoi täällä. Se makasi rannalla ja näki heijastuksensa tanssivan. Vesi näytti sille paitsi kasvot myös sydämen. Se välkkyi kuin punainen syyslehti kirkkaassa peilissä. Kettu ymmärsi olevansa rohkea, vaikka oli pieni. Tämän tiedon kanssa se nukahti, turvassa ja tyytyväisenä. Ehkä vesi näyttää sinullekin nyt jotain kaunista. Katso hetki, väsyneilläkin luomilla näet valon. Näetkö tähdet, jotka liukenevat lempeästi virtaan? Ne ovat toiveitasi, melkein täyttyneitä, melkein lepoa. Levitän peitteemme aivan rantaan, pehmeänä ja lämpimänä. Saat käydä makuulle, pää lähellä veden kuiskausta. Ääni hieroo hellästi ohimoitasi, rauhoittaa jokaisen lihaksen. Istuudun viereesi, käteni lepää kevyesti käsivarrellasi. Kuuntelemme yhdessä, kunnes maailma on melkein äänetön. Hengityksesi syvenee, hidastuu, mukautuu rytmiin. Sisään kuin aallon harja, ulos kuin lempeä paluvirta. Hymisen hiljaa sävelen, joka muistuttaa puron laulua. Nyökkäät kevyesti, ehkä jo puoliksi unessa. Anna itsesi virrata eteenpäin, rakas kulkija. Minä pidän vahtia, puro pitää sävelen. Yö
pitää tilan. Pian olet painoton kuin vesi, joka kantaa. Nuku, ystävä, hiljaisten unien joki syleilee sinua nyt. Palaamme hitaasti purosta takaisin nuotion luo. Hehku ottaa meidät vastaan rauhallisin punaisin silmin. Lisään vielä kevyen oksan. Se syttyy hiljaa ja antaa kultaisia kipinöitä. Istut taas huovalle ja hengität syvään. Katseesi on rento, melkein nukkuva. Alan kertoa vanhimmista puista. Nuo jättiläiset seisovat pohjoisempana, missä laakso levenee. Niiden puu on tummaa, pihka tuoksuu makealta. Sanotaan, että ne näkevät joka talvi saman unen. Se on uni aurinkoisista päivistä muinaisena aikana. Silloin ne pystyivät liikuttamaan oksiaan kuin sormia. Ne maalasivat taivaaseen kuvioita ja lauloivat syviä kuoroja. Eläimet kuuntelivat kunnioittavasti ja löysivät neuvoja. Kerran, niin närhet kertovat, tuli vanha karhu niiden luo. Sen turkki oli harmaa, sydän väsynyt. Se kysyi, miten löytää rauha viimeisessä talvessa. Puut humisivat hitaasti ja pudottivat käpyjä, jotka soivat kuin pienet kellot. Ne sanoivat, hengitä lunta, maista hiljaisuutta, niin rauha tulee. Karhu hymyili, kiitti ja katosi tyytyväisenä valkeaan avaruuteen. Kun ajattelen tuota hetkeä, tunnen saman rauhan sisälläni. Otan kätesi ja lasken sen pienen mäntyoksan päälle. Tunnetaanko pihka, lämmin ja tahmea, auringolle tuoksuva? Anna tunteen upota syvälle uneesi. Jokainen hengenveto tuo lisää metsää sydämeesi, ja jokainen sydämenlyönti lähettää kiitoksen vanhoille rungoille. Ehkä et kuule sanaakaan, mutta sielusi ymmärtää jokaisen lehden tuulessa. Jatkan tarinaa, jotta uni halaa sinua syvemmin. Eräänä kesänä nuori jänis tapasi ikivanhan tammen. Se pelkäsi, koska tähtitaivas näytti niin suurelta. Tammi ojensi hiljaa oksan, joka heilahti pehmeästi tuulessa. Se sanoi, älä ota taivasta taakkana, ota se peittona. Silloin tunnet turvan kaikkialla. Jänis istui kruunun alle, hengitti hitaasti, sulki silmät. Pian se nukkui avoimin sydämin, tyytyväisenä kuin lapsi. Näen kasvosi, ystävä, ja tunnistan saman rauhan. Hengityksesi on syvä, tasainen, lempeä. Hehku piirtää rauhallisia varjoja otsallesi. Yllämme taivas pyörii hitaasti kuin hiljainen pyörä. Jokainen tähti on hiljainen unesi vartija. Lasken 2 pientä käpyä viereesi. Ne saavat vartioida uniasi kuin puiset kulhot. Ehkä kuulet unessa itse puiden kaukaisen laulun. Se kuulostaa syvältä huminalta, maan sydämen lyönniltä. Päästä se sisään, anna sen keinuttaa ja lohduttaa. Nyt jokainen sana hidastuu, jokainen tauko pitenee. Uni saapuu, lempeä, lämmin, varma. Jään, kuuntelen, suojelen, vaikenen. Vanhat puut valvovat, tähdet hymyilevät, sydämesi lepää. Hyvää yötä, rakas vaeltaja, näe syviä kevyitä unia. Ja kun aamu saapuu, heräät voimakkaana, mutta vasta pitkän makean levon jälkeen. Siihen asti yö antaa sinulle 100 pehmeää hengenvetoa. Jokainen hengenveto täyttää sinut lämpimällä hiljaisuudella, kevyemmällä kuin utu. Anna hartioiden laskeutua, otsan tasoittua, sormien levätä. Maa kantaa sinua, tuli lämmittää sinua, taivas peittää sinut. Kaikki on hyvin, kaikki virtaa, kaikki vaikenee, jotta voit hymyillä. Yö vetää nyt samettisen viittansa syvemmälle metsän ylle. Tuli hehkuu lempeästi ja maalaa kultaisia renkaita runkoihin. Makaat rauhassa, mutta sydämesi kuuntelee yhä vanhoja tarinoita. Kuiskin edelleen, jotta uni valuu päällesi kuin lämmin sade. Kuule nyt salaisesta eläinten tanssista kaukaisen tähtivalon alla. Muinaisina öinä kaikki metsän olennot kokoontuivat aukealle niitylle. Ruoho kimalteli kuin kaste, vaikka kuuta ei näkynyt.
Vanhat puut avasivat latvuksensa ja päästivät hopeisia siemeniä leijumaan. Nuo siemenet tanssivat hitaasti alas, kuin tuoksuvaa lunta muistosta. Ylväshirvi astui ensin esiin ja kumarsi kunnioittavasti päänsä. Sen sarvet hohtivat himmeästi, kuin niissä olisi pieniä aurinkoja. Hirvi alkoi astella hitaasti, arvokkaasti, ympyrää nuotion ympäri. Nuori kettu seurasi sitä kevyesti, punainen häntä keinuen. Sen silmät kipinöivät uteliaina, mutta täynnä yöstä kunnioitusta. Pian 2 mäyrää, 3 hiirtä ja hymyilevä pöllö liittyivät mukaan. Yhdessä ne muodostivat renkaan, joka sykki hiljaa tähtien rytmissä. Kukaan ei puhunut, mutta jokainen sydän kuuli saman lempeän sävelen. Sävel tuli maan syvimmästä ytimestä. Se kuulosti 2 hitaalta rummun lyönniltä, joita seurasi rauhallinen hiljaisuus. Jokaisella ensimmäisellä iskulla kaikki eläimet nostivat päänsä kiitollisena. Toisella iskulla ne sulkivat silmänsä ja tunsivat rakkauden maassa. Puun siemenet pyörivät korkeammalle ja tarjosivat hopeista pölyä kuin pehmeää lunta. Tämä pöly laskeutui loistaen turkille, sulalle, lehdelle ja sammaleelle. Kaikki kimmelsi, mutta yö pysyi rauhallisena, ei kirkkaana, vain lämpimänä. Lopulta hirvi laski päänsä, päätti piirin ja hengitti syvään. Tämä syvä hengitys oli merkki siitä, että juhla oli päättynyt. Eläimet kumarsivat toisilleen, kiittivät äänettömästi ja liukuivat takaisin varjoihin. Vain ruoho kertoi tarinaa edelleen, heiluen hiljaa tuulessa. Niitty muistaa yhä, kun kuun valo virtaa pehmeästi sen yli. Ehkä kuulet tämän muiston nyt, kätkettynä peiton kahinaan. Päästä tanssin kuva lempeästi unimaailmaasi vaeltamaan. Jokainen hirven askel on rauhallinen sydämenlyönti rinnassasi. Jokainen ketun hyppy silittää ajatuksiasi kuin pehmeä turkki. Pöllön siivet viuhovat viileää, kirkasta yöilmaa otsallesi. Ja loistavat siemenet laskeutuvat kuin pienet tähdet uniisi. Hengitä tämä kuva sisään. Pidä hetki, päästä sitten pehmeästi irti. Rintasi kohoaa ja laskee jälleen, niitun rauhallisessa tahdissa. Tunnustele, kuinka jokainen kehosi säie rentoutuu vielä lisää. Asetan varovasti viimeisen kipinän takaisin tuleen. Hehku ottaa ohjat, kuiskaa hiljaa, kaikki on hyvin, nuku rauhassa. Katseeni pysyy sinussa, kun hengityksesi syvenee ja tasoittuu. Pian et kuule muuta kuin sydämen lyönnit ja kaukaiset tähdet. Hymyilen hiljaa, kiitän metsää, kiitän yötä sen rauhasta. Nyt sanat vaikenevat, vain lepo jää, ympäröi sinut kuin lempeä kaste. Tuuli sivuttaa nuotion, kantaa kipinät korkealle taivaaseen. Kaukana toinen pöllö vastaa syvällä, pehmeällä huhuilulla. Tämä kaiku soi lupauksena, että kaikki säilyy turvassa. Niin vajoat syvemmälle, kannettuna äänestä, valosta, tuoksusta ja ystävyydestä. Yö alkaa hitaasti hellittää otettaan. Taivas saa häivähdyksen vaaleaa harmaata. Silti kaikki pysyy hiljaisena ja pehmeänä. Makaat yhä rauhassa pienen tulen vieressä. Tunnen rauhallisen hengityksesi kuin kevyet aallot. Jokainen aalto liikkuu hieman hitaammin kuin ennen. Se on merkki, että uni halaa sinua lujasti. Kiitän hiljaa yötä sen lempeydestä. Käännyn taas sinun puoleesi. Ystävä, olet levännyt hyvin suojeluvien tähtien alla. Pian lempeä aamuvalo saapuu puiden väliin. Se korvaa pimeyden kuin hiljainen verho. Silti jokainen hetki kuuluu vielä levolle. Puhun yhä kuiskavalla äänellä, jotta unesi pysyy turvassa. Kuvittele lempeä polku kultaisesta valosta. Polku johdattaa hitaasti pimeästä nuoreen päivään. Se on pehmeä kuin sammal, joka kantoi sinua yöllä. Kävelet paljain jaloin, tunnet vain lämpöä, et kylmää. Jokainen askel antaa uutta luottamusta ja hiljaista voimaa. Linnut heräävät hitaasti, mutta eivät vielä laula kovaa.
Ne kuiskaavat vain pieniä säveliä, jotta unesi ei katkea. Hento tuuli liikuttaa lehtiä kuin hellät kädet. Nuo kädet silittävät otsaasi ja rauhoittavat jokaisen jäsenen. Näen huultesi kaartuvan pieneen hymyyn. Ehkä näet juuri tanssivia kimaltavia eläimiä. Tai kuljet nuoren ketun kanssa hiljaisen puron reunaa. Missä tahansa mielesi leijuu, se on turvallinen ja vapaa. Alan hitaasti pienentää tulta. Jaan hehkun varoen, jotta jää vain pehmeä lämpö. Ohut savu nousee ja kantaa yön mukanaan. Se kuiskii taivaalle, että lepotuntimme onnistui. Istun viereesi ja kuuntelen viimeistä pimeyttä. Se kuulostaa samettiselta hiljaisuudelta, syvältä ja ystävälliseltä. Pian lintujen laulu korvaa tämän hiljaisuuden varovasti. Silti emme vielä tarvitse muuta ääntä kuin sydän ja hengitys. Puhun nyt vielä hitaammin, jätän taukoihin pehmeyttä. Jokainen tauko on ovi syvempään rauhaan. Kun astut läpi, löydät huoneen täynnä valoa ja tuoksua. Siellä odottaa peitto puhtaasta aamun auringosta. Se asettuu pian hartioillesi herättämättä sinua. Lupaan, kutsun sinut varovasti takaisin, kun on aika. Siihen asti saat leijua, syvemmälle kuin yksikään juuri yltää. Metsä kantaa sinua, vaikka kehosi jo heräisi. Se säilyttää tämän unen kaijun jokaisessa lehdessä. Kun palaat joskus, kaiku kuiskaa sinulle jälleen lempeästi. Nyt myös ääneni painuu lähes äänettömään hiljaisuuteen. Vain muutama sana erottaa sinut täydellisestä unesta. Hengitä syvään, pidä hetki päästä irti. Tunne, kuinka maa kerää loput jännityksestä ja vie ne pois. Sydämesi sykkii pehmeästi, tasaisesti, varmasti. Jokainen lyönti vie sinut syvemmälle samettiseen pimeyteen. Siellä odottavat rauha, lämpö ja rajaton turva. Hymyilen, suljen itsekin silmäni ja kuuntelen rauhallista hengitystäsi. Yhdessä metsän kanssa hengitämme nyt samaa hiljaista tahtia. Yksikään toive ei jää avoimeksi, yksikään uni ilman vartijaa. Ensimmäiset valojuovat ilmestyvät, mutta ne eivät häiritse. Ne asettuvat vain pehmeiksi nauhoiksi uniesi ympärille.